Mennäs katsomaan vanhan miehen hautaa. Isäs nimi on Liimatainen. Vanha mies, mikä vanha mies? Tulin kertomaan Liimatas-vainalle, että nää oot kuora. Rakas, elä puhu tuommosia. Pelästytät mut ihan. Kipiä tuonne! Onko vanha mies Liimatainen hyvä? Onko yhtä hyvä kuin minä? Multakyrpä. Kaukorakas, elä oot tuommonen. Tiedät, että minä oon sulle hyvänä. Vankilastakin kirjoitit niin kauniita kirjeitä. Muistatko ne ees enää? Joko mä saan tulla pois? Voi olla, että sun ei tarvitse nousta sieltä ollenkaan.